Tänään Kiri avasi hallikautensa. Kiri avasi tänään hallikautensa Kouvolaa vastaan. Ottelu oli ympäri pyöreähkö. Tänään Kiripaidassa esiintyi tulokas Miikka Matikka. Miltäs tuntui pukea Kiripaita päälle? Ihan jännää oli, että ei harvemmin on noita sinisiä paitoja pitänyt tässä viime vuosina päällä. Ihan mukavaa. Mä tietysti hävitti, että se ei ihan hirveän hauska. Miltäs se pelaaminen näin keskellä talvea tuntui pitkästä aikaa? No ei mä nyt tiedä, että eihän tää nyt vielä ole ihan hirveä kauan tätä talvea ollut. Että... ihan mukava. Kyllä ne pelit yleensä kivempiä on. Piristää kunnosta. Sä oot muuttanut jo Jyväskylää asumaan. Miltäs Jyväskylä vaikuttaa uutena kotikaupunkina? Ihan mukavaa, että kyllä täällä tekemistä piisaa. Paljon käynyt urheilua seuraamassa, mutta täällä on ihan hyvinkähän verrattuna aika paljon huippu-urheilua.